Moikka, jos oot uusi täällä, niin tervetuloa mun kanavalle. Me pakattiin meidän matkalaukut ja muutettiin takaisin Sveitsiin. Tää on meidän 4. vuosi Sveitsissä, joten lähdetään seuraamaan meidän matkaa. Me lähdetään huomenna takaisin Sveitsiin. Huomenna. Jännittävää, mutta toisaalta aika semmonen niin kuin odottava ja kiva fiilis, koska tuolla ulkona on ihan jäätävän kylmä. Antti laittoi mulle just äsken viestiä, että herra jestas, täällä on kylmä. Toi sää-appi, niin se näyttää, että on nyt, en tiedä paljon oikeesti, mutta tuntuu ihalla plus 14. Nyt tulee kiinni. Lahai, tuliko sä ottaa ruokaa? No niin, istu. Paikka. Saat. Mä nyt yritän käydä vähän läpi meidän kuiva-ainekaappia ja katsoa täältä kaikki tavarat, mitkä on menossa huonoksen aikana, kun me ollaan poissa. Niin mulla on aika paljon tässä käytävää läpi. Mulla on tuolla ylhäällä niin kaikki myytävät tavarat, tai mitkä on niin kuin silleen, ei ole käytössä. Sitten muuten on vaan niin nämä ruoka-aineet ja tommoset, mitä mä en käytä, jotka menee huonoksi vuoden aikana. Niin mä annan sit mun vanhemmille. Niin ne pitää vaan laittaa eri paikkaan. Jos tässä on jotain semmosia, mitä mä voin kuljettaa lausanneet, ne on jotain pieniä vitamiineja näin, jotka mä oon just ostanut, niin nää mä taas sit pakkaan meille mukaan. Pikkuhiljaa mä oon ajatellut just silleen, että huone kerrallaan mä käyn läpi. Terassi on siis jo käyty läpi. Antti vei sinne justiin tikkataulun takas, joten hän ei nyt hetkeen vissiin käytettävissä. Mutta mä hoidan nyt tän homman ja sit sen jälkeen siirryn seuraavaan huoneeseen ja edistystä on tapahtunut. Mä oon nyt saanut kerättyä tähän näin tällaisen kasan tavaroita, että mitä me halutaan ottaa mukaan. Täältä löytyy muutamia taateleita. Pitää nyt katsoa, ottaako ne on mukaan. Varmaan automatkalle vähän herkuiksi. Näitä siis myydään kyllä joitain makuja Sveitsissä, mutta ei läheskään niin kuin yhtä hyviä mitä Suomessa. Täältä löytyy kaikennäköistä kreatiinia ja jotain niin kuin näitä kalliita jauheet, mitä on ostanut. Kollageenia ja vitamiinia ja lisää vitamiinia ja näin. Tää kaappi näyttää jo aika hyvältä oikeesti. Niin näitten pitäisi nyt ehkä säilyä sitten siihen asti, kun tullaan takaisin. Mä just menossa kynsihuoltoon, koska mun kynnet näyttää tältä. Ihan oikeesti hirveetä. Ne on niin pitkät, että nämä koko ajan niinku osuu kaikkialle ja ilkeästi sattuu. Mä oon käynyt siinä Saltistandardissa täällä Helsingissä. Niin sehän on aika kallis, niin Sveitsissä on sama hintaista kuin siellä. Täällä maksoi vaan 45 €. Tosi halpa. Mutta tää oli just tämmönen, että mä varasin tän vaan eilen. Mulla ei oo suuria odotuksia todellakaan. Tuli kyllä todella kauniit kynnet. Siis mä oon ihan yllättynyt. Mä oon ihan niinku wow. Mä en olettanut ihan hirveästi. Se oli jotenkin niin erilainen kokemus, mitä vaikka Saltistandardissa tai kun Saltistandardissa aina. Se on tosi semmonen spa-henkinen. Ja sit on ihan vähän tommonen vaan niinku, että sä vaan meet, teet sen homman ja lähet. Harmi, että mä en käynyt tuolla koko kesää, koska ois taas säästänyt varmaan joku 200 €. Nyt mä juoksen kyllä kotiin, koska täällä sataa vettä. Kotona me tehtiin vielä viimeiset pakkailut ja sen jälkeen startattiin auto ja lähdettiin kohti Vuosaarta. Tässä vaiheessa mulla oli jotenkin tosi haikea olo ja haikeinta teki myös tää sää, koska oli jotenkin tämmönen tosi syksyinen sää, vettä satoja, oli tosi kylmä, piti vielä lämpimästi. Ja muutenkin se, että aina kun joutuu jättämään perheen taakse, ystävät taakse ja sitten myös hyvästelemään sen Suomen kesän, jota on odottanut tosi paljon, niin se on aina tosi haikeeta. Mutta sitten se on myös samalla ristiriitaista, koska odottaa tosi paljon sitä tulevaa. Ja meille jotenkin tämä kauden alku on aina vähän niin kuin uusi vuosi, koska tapaa taas uusia ihmisiä, tietää, että saa taas uusia ystäviä, tietää, että on tulossa paljon uusia seikkailuja Sveitsissä ja muutenkin kaikkea jännää tapahtumassa, niin on samalla vaikea olo, mutta samalla myös semmoinen uuden alku ja jännitys ja toivoo niin kuin, että
on tulossa kiva vuosi ja näin. Niin joo, oli tosi mixed feelings. Mutta tässä näkyy vähän meidän hytti, että millainen tämä meidän hytti oli. Meillä oli siis 2 sänkyä, 1 ikkuna ja sitten vessa. Ei siellä ole hirveästi mitään muuta. Ja joo, meidän onneksi Noel viihtyi tosi hyvin täällä meidän hytissä yksin, koska täällä laivalla ei ole mitään aktiviteetteja ja mihinkään ei saa viedä koiraa. Et Noel oli sallittu ainoastaan tuolla huoneessa ja sitten kansilla. Niin me päästiin yhdessä onneksi syömään ja meillä oli ruoka aina silleen, että meillä oli 1 illallinen ekana päivänä ja tokana päivänä meillä oli aamupala, lounas ja illallinen ennen kuin me saavuttiin Saksaan. Ja tässä näkyy sitten taas näitä sipukansia, johon Noel oli sallittu. Ja näillä kansilla Noelin piti tehdä kaikki tarpeet. Aika silleen inhottava, koska on kuitenkin koira, joka on tottunut olemaan aktiivinen. Niin mä en oikeasti tiedä, että jos meillä ei olisi ollut autoa, niin kumpi oikeasti on miellyttävämpi koiralle? Se, että matkustaa lentokoneella 3 tuntia, ehkä vähän epämiellyttävästi, mutta kuitenkin hyvin tottuen. Vai sit se, että 30 tuntia ensiksi laivalla, jossa ei pääse juuri edes jalottelemaan, ja sen jälkeen vielä 10 tuntia autolla. Toki me ollaan se jaettu 2 päivään, mutta mä en oikein tiedä, että kumpi on koiralle sit lopulta kivempi. Et jos meillä ei olisi autoa mukana, musta tuntuu, että mä kyllä valittaisin ehdottomasti lentokone silti. Olisi se vaan niin paljon helpompaa. Meillä alkaa kohta jo lähestyy meidän matkan loppu. Mä en ihan hirveästi jutellut sen takia, että ei ole ollut ihan hirveästi silleen tapahtumaa täällä laivalla, koska me ollaan... Vai onko? Pelattiin myöskin pelikoneita. Pelikoneita pelattiin parinkin otteeseen eilen ja tänään. Parikymppiä hävittiin, oltais voitu voittaa. Ja hävettiin. Ja oltais voitu voittaa vaikka kuinka paljon. Viimeisen dinnerin aikaa just kuulutettiin, että buffet on auki. Mä toivon, että se myös tarkoittaa, että koska se buffet on nyt jo auki, vaikka se piti aueta vasta 0,5 tunnin päästä, että me oltais ajoissa. Sormet ristiin. Meillä yöllä tuli valvottua jotenkin aika paljon, tai molemmat nukkui vähän semmoista levotonta unta, että koko ajan niin kun heräiltiin siellä täällä. Ja sitten jotenkin, kun on 2 erillistä sänkyä, niin sitten Noel hyppi niin kun näiden sänkyjen välillä ja välillä lattialla ja välillä näin. Niin on ollut raskas reissu. Alkaa lähenee tosiaan reissu loppuu. Ei ollut mitään ihan hirveitä myrskyjäkään onneksi. Niin matka meni siinä osalta myös mukavasti. Tuolla muualla laivalla ei saa olla koirat. Tai koirille on sallittu ainoastaan niin kuin tommonen, missä me käytiin Noelia pissottamassa. Ylhäällä on vielä semmonen kattoterassi, johon voi mennä myös koiran kanssa. Mutta täällä on oikeasti ollut sen verran tuulinen sää, vaikka ei mikään myrsky just ole ollut. Mutta silti siellä tuuli tosi paljon. Meillä on joku 4 tuntia vielä matkaa jäljellä. Ja nyt kun mennään syömään, niin siinä menee helposti tunti. Joten sen jälkeen vielä 3 tuntia ja ehkä tunti ennen saapumista voitaisiin ehkä päästä sitten tonne autolle. Tältä näytti meidän huoneemme, eli siis tossa näkyy toi eteinen, se on hyvin pieni. Sitten on 2 sänkyä ja sitten meillä on tässä toisella puolella tää ikkuna, josta näkee merelle. En ole mikään veneihminen, eikä minusta veneihmistä tule. Inhoan risteilyä yli kaiken, joten tää on ollut mulle, tai silleen voinut olla mulle niin kuin epämukava kokemus, mutta jotkut saattaa ehkä nauttia. On täällä ihmisiä, jotka on lomamatkalla, mutta mua ei voi saada enää tänne näin niin kuin silleen ihan huvikseen, mutta kyllä tää nyt menee tälleen yhdessä. Sitten meillä on matkaa vielä, kun päästään autolle, niin 3 tuntia meidän hotelliin. Me yötään siellä ja sitten huomenna päästään ajelemaan Lausanneen. Me illalla saavuttiin 9 aikaa Saksaan ja sieltä ajeltiin 3 tuntia meidän hotelliin. Hotellilla me oikeasti vaan yöpyttiin ja lähdettiin heti aikaisin aamulla matkaan, koska meillä oli vielä 7 tuntia edessä Lausanneen. Ja oli ihan ok ajaa sillä, että sai ajaa oikeasti niin kovaa kuin itse halusi. Mutta onhan tää nyt aika tylsää 7 tuntia vaan tuijottaa moottoritietä, kun ei tapahdu mitään. Mutta me tehtiin muutama pysähdys matkan varrella ja koitettiin vaan selvitä tästä päivästä. Mutta voitte vaan kuvitella oikeasti, kuinka kipeät meidän jalat oli tässä vaiheessa, koska ai että, tää istuminen riitti tässä vaiheessa. Mä olin aivan loppu.
Ja tässä vaiheessa mä vaan olin silleen, että hei, next time I'm flying. Mä en ole nyt hirveästi päivitellytkään täältä, kun ei ole ollut oikeasti hirveästi päivittelemistä. Me lähdettiin aamulla ajamaan joskus 9 jälkeen lähemmäs 10 ehkä tuolta meidän hotellista, johon me ajettiin eilen yöllä. Ja nyt sitten ollaan matkattu täällä autobaanilla ruuhkassa välillä niin kohti Sveitsiä. Ollaan kohta Baselissa ehkä tyylin tunnin päästä tai vähän alle. Sitten pysäytään siinä ja sitten vaihdetaan kuskia, koska saan ajaa tuolla Sveitsissä tällä autolla. Niin mä ajan sitten. Joo, mutta nyt me ollaan jossain ihan hirveässä ruuhkassa. Näyttää tältä. Ei ihan hirveästi mitään niin kuin mielenkiintoista täällä tapahtuu, eikä näin. Me ollaan pysäytty kerran syömään Burger Kingiin ja muuten vaan siis ajettu eteenpäin. Joo. Ei ole ollut hirveästi päiviteltävää, mutta mä varmaan päivittelen sitten, kun me ollaan kotona Sveitsissä. Me nähdään heti saman tien meidän ystävät Nelli ja Erik. Niin nähdään niitä sitten siellä kotona ja varmaan vähän laittaa jotain tavaroita paikalle ja käydään sitten niiden kanssa syömässä. Ja sitten olisi ihana mennä myös illalla käymään jollain kävelyllä Noelin kanssa, koska se tarvii liikuntaa ja mä tarvin liikuntaa. Ja sitten haluaisin käydä myös uimassa. Onko kommentteja? Eipä hirveästi tässä. Tää rullailee 3 tuntia, niin ollaan kotona. Yes. Bye bye. Nyt on saavuttu Sveitsi kotiin vihdoin. Oli kyllä oikeasti semmonen matka, että ton aina niin kuin kerran vuoteen kyllä pystyy tekemään, mutta on aika poikki sen jälkeen. Mä kävin tekemään tosi nopeat ruokaostokset. Mä ostin siis ihan vähän ja mulla meni 83 frangia, eli noin varmaan 90 €. Ja this is everything I bought. Eli ei juuri mitään. Mä ostin siis vaan leipää, leivänpäällisiä, jogurttia ja marjoja. Että täällä on taas nää Sveitsi-hinnat. Mä voin näyttää niitä taas sit jollain videolla ja jotain Sveitsi-juttuja muutenkin. Niin kommentoikaa tuohon alas, että mitä kaikkea te haluatte kuulla ja nähdä ja minkä tyylisiä videoita te haluaisitte Sveitsistä, koska mä oon ainakin tosi innoissaan tästä kaudesta ja tästä vuodesta, mikä on tulossa. On jotenkin niin ihana olla täällä ja jotenkin on taas semmonen tosi inspiroitunut olo, ihan eri fiilis mitä Suomessa oli. Ja jotenkin aina kun menee Suomeen, niin siinä on alkuun aina niinku tosi paljon just perheen kanssa ja tälleen, mut sitten jotenkin sen huuman jälkeen sit vähän tulee semmonen tylsää. Niin sen jälkeen tää mun YouTubekin on ollut vähän hiljaisempi sen takia. Nyt mä oon taas tosi inspiroitunut ja on aivan ihana olla täällä, niin tervetuloa taas mukaan seurailemaan meidän 4. vuotta Sveitsissä. Niin laittakaa kommenttia alas, että mitä haluaisitte nähdä täältä ja minkä tyylisiä videoita. Ja muistakaa myös laittaa mun tiliseurantaan, jos haluatte nähdä mun videot myös jatkossa, niin sillä tavoin te tuutte näkemään ääni siinä etusivulla, ettei me ohi. Joo, mä tein meille pienet kahvit. Meidän ystävät on tulossa tänne, niin me syödään yhdessä ja hengaillaan ja sitten Noel saa sen kaverin kanssa tänne näin. Niillä on siis semmonen pieni palvelinkoira, niin hän tulee leikkiin myös Noelin kanssa. Tuolla on siis 34 näytti auton mittari lämmintä. Et on ihan sairaan kuuma, mutta onneksi meillä on toi ilmastointilaite, koska ilman sitä me ei voitaisi elää ihan oikeasti. Täällä siis Sveitsissä, Ranskassa ja Saksassa kaikkialla on ilmastointilaitteet loppuun myyty. Et joitain laitteita myytiin silleen, että ne oli ihan törkyhintoja, jotain niinku 2 kertaa, kun me ollaan mun mielestä maksettu yli 600 € tosta meidän laitteesta, niin ne maksaa joku 500 jotain. Ei uskalla oikein mennä tonne ulos pitkälle kävelylle ees Noelin kanssa, koska siellä on niin kuuma. Ja sitten täällä on aika paljon vaan niin noita asfalttiteitä.